shuttles down that path. I'll hold them off. Get out of here, Shepard! Ei kun tietää sitä vaan yksi. Yllättäen niinku peli oli nauhoitettu, mut siinä ei ollut ääniä. Pelkästään mun mikistä tuli ääni. Katsotaas nyt. Täytyy vähän houkutella tätä. Tehdään säänitsekkaus tässä vaiheessa. Ok, meillä on äänet. Onko pelin äänet? Sieltä jotain pihinää kuuluu. Vähän ikävä juttu, että mä itse asiassa jouduin sen Tuchankan tehtävän pelaamaan 2 kertaa eilen. Tosin ei ole, tässä ei ole kyse ensimmäisestä pelikerrasta, tää on monta kertaa pelattu, joten se ei mua haittaa, siinä vaan tuli lisää työtä ja näin edespäin, mutta muistelin samoja asioita. Eli siitä nyt hukku pari sivutehtävää. Toden niistä oli ihan kohtuullisen mielenkiintoinen. No, tälle ei oikeastaan voi mitään. Ja happoja todelleen täällä kertomassa vitsejä. Joo, eli tämän päivän lähetyksestä sen verran, että aion tosiaan myöhemmin tänään pelata tuota World of Horroria, mikä on japanilainen kauhupeli, mustavalkoinen. Ehkä se on niinku Illemalla hyvä pelata. Ja nyt tässä oli niin kuin Cerberuksen tehtävä. Vissiin scouttia pitää katsoa. Ja sitten pitää niin kuin Citadelissa kanssa käydä. Siellä Udina on jotain tekemässä. Tänne on tullut näköjään uusia paikkoja, mitä voi myös käydä tutkimassa. Hyvin paljon räimettä. Monialkaisia ongelmia. Sitten loppuvaiheessa tätä lähetystä ehkä päästään tuonne Citadeliinkin. Noveriassa on itse asiassa käyty ykkösessä. Näyttää aika jäiseltä. Näyttää vähän niinku siltä Mikrotekiltä, mikä on Star Citizenissa. Tänään pitäisi Star Citizeniäkin pelata. Kiltatehtävä. Mä en oo sitä striimannu. Mä oon mieluummin nauhoittanut ja sitten leikannut sen kasaan, koska jos ei se toimi, niin se peli, niin se on vähän ehkä tylsää katsottavaa. Mä oon enemmän YouTubeen pistänyt. Ja niin kuin näkyy, niin mulla on nyt uudet setit tosiaan. Karus on yllättävän hyvin varmaan pärjännyt tuolla partikkelikiväärillä. Et siinä mielessä niinku olen tyytyväinen tuohon.
Noilla varmaan pärjätään. Commander, the enemy has a strategic advantage in this sector thanks to the fighter squadron facility you're about to attack. We want to seize it, but their air defenses are too strong for a frontal assault. Losses would be too cost prohibitive. How do you want me to handle this? Go in the back, bring down their defenses so we can send in the troops. Good luck, Commander. I have visual contact. There's a small platform above the main landing pad. I can drop you there, but it's gotta be now. Let's do it. Aika lujaa muuten, mulla menee jatkuvasti suojaa. Huomasin vaan. Infiltraattorin kikat käyttöön vaan. Tätä tappaa yhdestä näköjään, jos on toi... Säästä näkyjä ei tarvinnut joka laukauksen jälkeen ladata. Selkää vaan. Center. Damn it. This will take a while. Se monin pelihän on käytännössä wave shooteri, eli vihollisia tuli niin kuin päälle niin kuin aaltoina ja neljän henkilön tiimi niin. Liara, I'm counting on you. Right away. Be ready, Commander. You're gonna get swarmed. Commander, I've been flushed from cover. Retreating to minimum safe distance. No problem. Cortez, get out of there. We'll wait for your all clear, then relay to the Strike Force. Warning, warning. Security breach. Initiating lockdown failed. Shepard, outside channels have been scrambled. Just bring down their defense. I'll worry about that later. Cortez.
The shutdown command must be synchronized. Oops. And then defense system deactivated. General order 7/7 triggered. Establish contingency defenses. Shepard, I'm tracking a large-scale deployment to the landing pad. And that's where we need to go. Cortez, I read you. Come in. There you are, Commander. How'd you get through the interference? Area clear. Signaling the strike force. Wait. Scan's picking up something coming your way. Proximity alert. Deploying armed response. Shepard, look out! Give it everything you got. Understood. Taas näitä. Ouch. Okei, tuli tota ohjusreikä. Hävittäjä valmistelee ympäri. Päätäisin rikkoa tuonne huomioon. Mikä on ihan hyvä juttu, kun voi ampua suoraan sisään. I think it's over, Shepard. Anyone wounded? Just the usual minor flesh wound. User of minor flesh wound. Copy that, Lieutenant. Coming in to pick you up. Kuten mitä? No, tossa oli vielä jotain. En saanut tota viimeistä. This was a major victory, Commander. A crippling blow to Cerberus operations in this sector. Now all we have to do is maintain control of the facility. Cerberus won't make that easy. And we won't make it easy on them. Thanks to you, we can use their own defenses against them. Tell your team they did good, Commander. You should be proud. Thank you, sir. That's all. Hack it out. Kolonistit on melkein yhtä tehokkaita kuin yksi avaruusristeilijä. Yksi komentaja on 20 pistettä, mikä on aika paljon. Tämä on ihan totta.
on ollut Allianssin pääkaupunki. Mitä 5000 ihmistä on asunut siellä. Okei, Reaperit on vielä alueella. Mä löysin vetoa, että täältä varmaan löytyy jotain jo. Tiedustelutietoja. Ai täällä olisi vielä jotain. I found something. Benning. Joo, sieltähän se oli, se yksi oli tota, sotilas kaatunut sinne ja sen ruumista haluttiin etsiä. Pitää vaan pitää silmät auki. Nää on tämmösiä, mä en oo ihan innostunut tämmöistä tehtävistä, mistä sä voit vaan kävellä ohi, että olet siellä ja taistelu keskellä, pitäis etsiä jotain tyyppiä. Ei ole mun kuppiteetä. Mä oon jummittunut näitä kahta käyttämään, koska parhaat kaverit. Keusa se falanksi. Täällä on ihan päheä kyllä toi vahinko, että Shepard, Cerberus strike squads have infiltrated one of the major cities on Benning. Initial reports indicated they were recruiting civilians, but further investigations suggest that the people are being taken against their will. For what purpose? Unknown. We sent a recon team to investigate, and the Cerberus squads reacted by targeting civilians in public facilities. Mm. Officially, Cerberus is denying responsibility and condemning the action. They're either lying, or we're dealing with a rogue faction. Yeah. And innocents are caught in their crosshairs. Exactly. Secure the area so we can establish a rescue lifeline to the rest of the city. Approaching the drop point, Commander. Copy that, Lieutenant. The people down there are counting on you, Commander. Hack it out. Building an avalanche of tulevaisuuden kaupunkisuunnittelua. Lira on ihan hyvä ton raskaan pistoolin kanssa. Ja nyt tuli ihan tyhmä kuolema. I'm on it.
asepäivityksellä tuli lisää luoteekin. Lieutenant. I'm tracking civilians fleeing the city with Cerberus troops right behind. Where are they? Updating your nav point. You can intercept them there. We must hurry. Try to stay calm. What? What should we do? Just stay down. Commander, more Cerberus troops are heading your way. If you can hold the line there, it'll give the civilians time to escape. You heard him. We hold here. Mä ammutaan jatkuvasti joka suunnasta. Tämä ei ole kivaa. Pärjää tuolla, mutta missään se ruumis. Mä mielestäni ole usein itse asiassa jotain. Dog tag.
vieraa on täällä niiden spawnauspisteellä, se vaan ampuu niitä tuonne. Sitä mukaan kun niitä tulee. Näitä vastaan nyt näin piriskotin ammukset tuntuu toimimaan muuten paremmin. No niin, suojia. Against other cities on Benning. Cerberus still denying responsibility? Yes, and for once we're inclined to believe them. Gunning down innocent humans isn't their usual MO. Either way, the civilians down there have a chance now. We're solidifying a foothold and getting people out, then we'll move to liberating the rest of the planet. Cerberuskin on hajoamassa osiin. One day, Commander. For now, we've got our work cut out for us. Carry on. Terrorihyökkäys. Periaatteessa tuommoinen sotataktiikka tuntuisi järjettömältä, mutta niin kun, etnisiä puhdistuksia on afrikkalaissodissa tehty, ja Jugoslavian sota 90-luvulla oli yksi tämmöinen niin afrikkalaisen tyyliin toteutettu niin kun, sota Euroopassa, mikä oli tosi etninen, jossa tosiaan käytettiin tämmöistä kaauksen logiikkaa. Saan tässä näitä tehtäviä pois seuraavaan pelin vaiheessa, koska tässä juoni tulee muuttumaan niin sanotusti. Okei, täällä mulla on käyty. Kuka tää ei oo toinen kerta, kun mä vahingossa menen tänne. Tuolla ei käyty. Ehkä. Signal confirmed. Interferometric array. Okei. En tiedä mitä se tekee, mutta se on... Siitä on ehkä hyötyä, ei ollut takas. Something. Feroz. Aika vihreä planeetta. Tiedemiehiä.
Tää oli ihan säkälöity kyllä. Ei taidolla, ei tiedolla, vaan tuurilla. Missä se olikaan se? Tuolla. Asemaa. Bensa-asemalla voisi käydä ja käydä tuon yhden paikan katsomassa, onko se mitään järkevää tehtävään. Bensa-asema on ovelasti pistetty toiseen päähän tähtijärjestelmään ja riippelit ei ole löytänyt kun se tuossa massaportin vieressä. Tän pelin loressahan niinku toi... Ei kun puhutaan vaan noin tarvitseessa paljastu, että se onkin niinku kivettynyt massaportti. Eikä mikään planeetta. Aru. Signal confirmed. Tuo varmaan polttoaineensa. Voluksien planeetta. Kakalta haiseva planeetta. Paino väärää nappia. Sille löytyi niitten pyhä juttu. Okei, täällä on vielä toinen löyty, mikä... Mitäs tehdä, joo. Niin, tässä on ihan kunnolla tähtijärjestelmä. Faster than light jump successful. Siellä on jotain, mutta ei ehdi. Toi on niinku tolla puolella tähtijärjestelmää, mistä ne Reaperit spavnaa, niin ei vaan saa haettua tarpeeksi nopeasti. Signal confirmed. Sama toi polttoaineasema tuossa noin. Ivan ehdi. Reapers eluded. Jos Reaperit saakin, niin peli vaan yksinkertaisesti päättyy. Ei ole mitään hienoa animaatiota tai muuta, että se on vaan niinku... Tätä ei koskaan tapahtunut. Thank you.
ihan pikkasen bensaa. Joo, ottaa vauhtia, jo tuonne yhteen tähtijärjestelmään jäi vähän tavaraa, mutta sitten polttoaineasemia ilmeisesti. Jäi tutkimatta. Tähän lienee yksi niistä, joo. Avaruudesta tässä pelissä ei oikein löydy muuta. Kappale on sitten niinku paketissa. En muista, että pystyykö vielä palauttamaan tehtäviä tuonne Citadeliin. Masking suu. Ragnien kotimaailma. Kehittynyt maan alla. Kroga nyt tuhos ne itsemurhat hyökkäyksellä. Ragnit sai niinku Citadelin ryhmän niinku vangiksi ja oppi niiltä niinku paloa nopeamman matkustuksen. Tää oli se minkä takia niin ei saisi niinku massaportteja availla enää turhaa. Ilmeisesti ne ei ole ihan täydellisesti onnistunut tuhoamaan näitä rakneja. Ihan uskomattoman raskas aihe. Tää on vielä raskaampi. Mä oon ihan kohtuullisen tyytyväinen tähän. Tää on aika kova. Sabotaasiakin alkaa käyttää pikkuhiljaa. Any updates, Shepard? Our backup's waiting for us at the drop point. Arlak Company, Krogan Commandos. That's correct, Shepard. They are an accomplished unit. Their decisive action in liberating a colony from Batarian pirates made them famous. Good to hear. Other than that, there's been no word from a team of Krogan scouts since they went through the Ragni relay. So we're going after the Ragni. Thought we settled this on Novaria. The Reapers must have turned them into those things we saw at T'Chanka. We're here to find out what happened to the Krogan scouts. If Ragni are involved, the situation changes. There's no way it's Ragni. We killed the last queen on Novaria. I remember. Just be ready for anything. Yeah, shuttle just arrived. You better get moving, team two. See anything? Let me know. Grunt? Tämä on vähän ehkä epäoptimaalinen ryhmä. Shepard! No joo. What are you doing here? I could ask you the same question. Didn't those idiots lock you up? They did. Put me in lockdown to keep the Batarians off me. Didn't want problems with the Council while they prepared for war.
But the situation changed. Yeah, they got bigger problems, all right. That's why I'm out here running Arlac Company. They're tough, think they're invincible. Reckless, but effective. Sounds familiar, Grunt. How'd you go from being new and unproven to your own command? Wasn't easy. When Reeve put Arlac Company together, he needed a leader who represented the future of our species. Thanks to you, I completed my rite of passage on T'Chanka and became part of Clan Erdnot. I was an equal. And being the strongest, I was chosen to lead this honored company. I collected a few scars earning my place here. These Krogan respect me. I don't want a bunch of trigger-happy hotheads disobeying orders. Clear? They know who's in charge. Hard to believe this might be Rachni. Seems crazy. The Rachni. Chance to face the old enemy? Impossible to resist. We've seen some Rachni, Grunt. The Reapers got to them. But we don't know if Rachni are involved here. Our job is to find out what happened to the scouts. I didn't see any signs of activity during our approach. Agreed. But this place smells wrong. Like a bad wound. Our scans show the tunnels down there lead to a large central point. If we're lucky, it's a nest. Sounds like fun. Just like old times, Grunt. Arlac Company! Move out! Grab what you need, Shepard. Meet me at the scout camp ahead. Sounds good. Take what you need and move out. Kavereille pistin noin pirskottin ammukset. Kyllä tykkäsin, jos olisi toi tuliammukset itsellä, mutta mekin täytyisi katsoa, että saisiko ne niinku bonusvoimaksi. Jää ammuksilla pärjätään luultavasti aika pitkälti, mutta tämä ei niinku ihan optimaalisimman ne. Olikko alkaa kerääntyä kyllä tämän pelin alusta aika hyvin. Not surprised Grunt found his way into the action. Little guy's all grown up. Glad he's here. Gruntin kanssa on kiva olla samalla puolella. What did you do after the Collectors were defeated? I spent most of my time back on T'Chanka learning what it was to be Krogan. In the lab where I was created, the lessons were like fighting with practice weapons. They had no bite, no impact. I needed the blood and pain. I made mistakes, but I learned. Tell me more about this company. Arlac means Eye of Wrath. We are named after the fierce T'Chanka sun. Reeve wanted to show off his power by forming this company. We represent Krogan unity and strength. We were sent to win praise for Reeve. What do I care? As long as I get to fight. Motivaatio kohdalla. Did Warlord Okir imprint anything on you about the Rachni during your creation? Okir ensured I knew of the Rachni. They are respected as an enemy. Everyone thought they were dead. Defeated by the Krogan. You proved that wrong. If they're here, my blood demands they die. What happened to the scouting party? Looks like something dropped half their camp down a hole. Their shuttle must have been lost as well. They weren't going anywhere. Doesn't matter. We're here to find the Rachni and burn them out. All right, let's get going. Finally, right behind you, Shepard.
Eipä tässä hirveästi muita vaihtoehtoja oo. Rakennus ei tullut päälle. Shepard! You in one piece? Looks like we're all okay. Keep in radio contact. On our way! No, pääsee sitten tälläkin tavalla alas. What's that? I see it. Grunt, got a body of a scout here. Been dead a few days. Yeah, if he has his weapon, grab it. You won't need it anymore. Is that webbing? Looks like it. Liekinheittintä ja limaa ja... Kummasti tulee mieleen toi... This is going to make it a little harder, Shepard. Agreed. Everybody be ready. Aliens. Oh, anybody catch that? I saw it. Aha. Are those? Kyllä, I don't know. Kyberneettisiä munia. Careful where you step. Näyttää niinku munilta, mitä Reaperit on parannellut. Reaper tech? Maybe. Siellä on lisää munia. Mahdollisimman ikävät tyypit. Mitä ne sai molemmat alas? Presence confirmed. Modified and very dangerous. Finally something to kill. Nothing here yet. Lost a Krogan to a sinkhole. Bad way to go. We should find the nest in these tunnels then. These Reaper troops are here to keep us out. Look at this. No question Reapers have been here. Agreed. Let's find out why. Niin oliko Ragnainkin alkuperäinen kapina, tai kapina ja kapina, hyökkäys niin kuin Citadelia vastaan, niin Ragnaisota, niin oliko sekin Reapereiden aiheuttama? Tätä mä en tiedetä itse asiassa ihan täysin. We're blocked, Shepard. Copy that. How are we getting by this? This looks important.
Hyvä määrä napalmia korjaa kaiken ongelman. Like we're finding another way out of here. Come on! What was that noise, Shepard? Sounded bad. Kaven, we're all right. Okay, good. Didn't want to dig you out. Well, that hurts my feelings, Grunt. Yeah, yeah. What'd you find? They got hit hard. The leader ordered them to carry weapons deep into the caves. He knew the next team would need help. They died making sure we could make it to the central chamber. Come on. Mä vaikka menin tähän suuntaan. Tää vaan tällainen reitti. Ei mitään ihmeellistä. The last message. He's asked that it be delivered to an Asari named Ereba on the Citadel. No, kyllähän Kroganit ja Asarit voi tykätä toisistaan. Juuri sopivasti uusi. Liekin heitin. Another hull. Expect trouble. Jostain syystä tää on tosi tehokas barriereita vastaan tää viekin heiti. Meidän terveyttäkin vastaan se on ihan ok. Toi lyhyen kantaman ase. Niin ei se silleen niinku... Periaatteessa pitäis vaan odottaa, että nyt tulee lähemmäs. Thank you.
karvusella on tapana mennä vähän tulilinjalla. Karvusko suottaa vaikka tarkkuuskivääri, mitä se on. Niin minäkin. Keep the pressure up! Tuohon ei kannattanut astua. Astuin kuitenkin. Stay low. Don't let it get a beat on you. Tuliko tästä edes mitään saavutusta, jos ampui nämä kaikki munat täältä? Ja siitä joku munanvihaa ja saavutus saisi tulla mun puolesta. Näköjään muuten Liara osaa käyttää tuota ladattua tuota ammusta tuosta pistoolista. Tuo hehkua pallo, mikä se ampui äsken tuohon munaan, niin oli sillä lailla. Hyvin ladattu ammus. We must be getting close, Shepard. Some heavy fighting. Tough bastards. Casualties? It's fine. Krogan fight better, I agree. Eli Krunkti saa jatkuvasti tappiota edetessään. Kiva. Watch the boat! Vähän myöhässä toi varoitus. The Ragnar thrive on toxic planets. Strange to find them in a breathable atmosphere. The Reapers must have changed them. Vähän yli kärpäsellä tykillä kärpästä, kun biottisia voimia käyttää niinku. I bet they're breeding an army down here. Breeding like flies. And this place is well hidden. I mean, it adds up. I agree. And they're throwing everything they've got at us so we don't reach the nest. Leikkaamallakin läpi. Pääsihän siihen. It's up there, Shepard. Come on! Tääkin lyömällä.
pitää ampua. Kronka nyt oli liian kovia, niin vetäytyy. That wasn't webbing stopping us. That was Reaper tech. We ran into it too. The Rachni have backed off for now, but they can smell our wounds. Any worthy enemy would regroup and finish us. Soon. We're close, Grunt. Those barriers were protecting whatever's down that passage. We'll dig in here, kill anything that moves. Buy you some time. Good luck. I don't need luck, I have ammo. Krogan, get ready! Niinpä tietysti. Take it slow. What is that? Grunt, we've located the central chamber. Good. We got your back, Shepard. Move it! He's a bad. Damn it! Ah, pakollinen sokkelo. Sokkeloseikkailu. Mites täältä nyt pääsee? Ammut tähän. Tätä lähettelee Jonathan. Mä ymmärrän, että toi ampuu äsken. Mä en nähnyt sitä ampuja, eikä sitä näkynyt myöskään tutkassa. Okei, tää on ihan hyvä työnjako mullekin. Yeah.
Okei, tossa toi tekee vahinkoa. Toi mömmö. Kierrämme sen. Shepard, more of them. Stay focused. Se yritti ampua karrusta, niin mä olin tiellä niin sanotusti. Kerralla kuollaan aika selkeästi, kun en tajunnut, että tuli selkää. Saattanut muuten tiputtaa toi lieran yli ladattu avaruuspallo sen. Okei. Nyt kävi vaan. Oli oikeastaan huono säkä tossa noin. Tuotiin karruksen kanssa kasassa. Nyt ollaan taas ihan kasassa. Nää nyt rupee tähtää muotoa. No niin. Täytyy kuitenkin jotenkin ratkaista tää tilanne. Ja ylivoimaa vastaan on sen vähintään ihan hyvä taktiikka. No, se on tag tiimi tässä näin. Hello. We stop her. Goddess. Screaming. Silence. Silence. What are you? A corruption. A monster. Kuningatar. How is this possible? I destroyed the last Ragnar. I am not queen. Not proud Ragnar. Alone. A monster shaped to make hollow children. Empty children that obey. The Reapers must have created this thing as a breeder for their Ragnar army. Kimam. Children, no, I am free. Cannot hear me. How did the Reapers make their own queen? Cut pieces
from beautiful children, bent and twisted into death. I make these hollow slaves empty. The machines come. Take the slaves away to fight the war. You were created by the Reapers to destroy us. No, I am not a weapon for the machines. I would destroy them, fight them. Tämä on yksi kohta, missä oikeasti kannattaa johdonmukaisesti tehdä samalla tavalla kuin ykkösessä. Eli mikä se oli se oma valinta ykkösessä, niin johdonmukaisesti jatkaa sitä. Joka tapauksessa niin kolmosessa niin kuin palkitaan muutamassa kohdassa siitä, että pelaa johdonmukaisesti samalla tavalla kuin aikaisemmin. Tekee samanlaisia. If I create new children, maybe they could listen. Shepard, I don't know what you're thinking, but this can't continue. My children, come, release me. I will destroy the machines. Release me! Shepard, time's up! If we stay here, Arlak Company dies! Niin, eli joko tapetaan se tai annetaan sen, vapautetaan se. Ja mä ekalla kerralla valitsin, että tapetaan. Lever, it's too dangerous. We're done here. About time! Arlak Company, get your asses back to the shuttle! Move! Down that path. I'll hold them off. Get out of here, Shepard. Ja Grunti jää taistelemaan yksi. My turn. Nauriskelee vaan. Ne ylivoimaa. Niinpä tietysti. Grunt! Anybody got something to eat? Ja tääkin oli yllättävästi päätös, mikä oli aikaisemmassa pelissä tehty, että jos Grunt oli mitä, se oli lojaali Shepardille kakkosessa, niin se selviää tästä kohtauksesta kolmosessa. I'm reviewing a report on the Rachni situation, Commander. This could have gotten complicated fast. That thing the Reapers patched together was the worst kind of biological warfare. Better is destroyed. It was too unstable, Admiral. Agreed.
But we cut the Reaper supply of new Rachni troops and picked up some additional Krogan support. I call that a victory. I've got to get back to it, Commander. Watch yourself out there. Hack it out. Pikkuhiljaa aletaan olla kasassa. Arlak Company tuli. Päivityksiä myös tulee. Joo. Joo, ei siis ihmiset valittaa hirveästi, että ei niinku aikaisemmat valinnat ole niinku vaikuttanut. So, Sarah, mut kyllähän ne on tähän peliin vaikuttanut tosi paljon. No, I cut ties, reported him for whatever good that did. No way I want that crap on my record. Kaikilla on ongelmia. Commander, there's a new message at your private terminal. Mordin kirjoittelee sieltä tuota projektia. Better this time. Reeve ei oikein ole semmonen kirjoittelijatyyppi. Damn, I could really use something to shoot right now. How's Grunt? Our little tank baby's all grown up, huh? Apparently he'll be on his feet and killing again in no time. Well, he learned from the best, Commander. Every time he incinerates someone with a shotgun and does that little laugh, he'll think of you. Edie says it was Rachni down there? Yeah. Didn't you take care of that back on Novaria? Sitähän kaikki jatkaksi ajankuttaa. It's no longer a problem. You wanna nuke it from orbit? It's the only way to... Ah, forget it, it's perfect. Tääkin oli Aliens-laina. Shepard, I had a question about human behavior. Why is it you never have questions about Asari behavior or Turian behavior? I tried asking Liara questions about the Asari bonding process. She said I do not guard the secrets of the Normandy's crew carefully enough for her to entrust me with such private information. The Asari word she used translates as blabbermouth. I think she has become a more private person since becoming the Shadow Broker. Niin, tell me about it.